sitten se asiallinen puoli, kuten meni, niin tota, ei puhuta muuta kuin kännissä tai sit jos se on oikeesta asia. Nyt ei oo kummastakaan kyse, niin en tiedä mitä tässä tulee. Vittuilee vielä tuo. Ehkä on tosiaan parempi, että vetää biisi tää kohta. Meillä on tää hyvä välispiikki ollut hongistolla, mutta me en tiedä muistaaksä se tänne. Valitettavasti en, kyllä se jäi sinne Sipooseen se. Ai se jäi sinne. Se jäi sinne. Jos meikäläinen voisi referoida. Tai itse asiassa sano se koko rimpsu, minusta oli niin hauska. Aina mennä vaan. Veri tippuu maahan. Penki. Tää oli se laimeen versio tässä. Selitän yllä.